Hamsteriäkki. Tämä Rick. Hyvästi lasit. Ai sekin käynyt maitoa. Kaikki asiakaspalvelijamme ovat juuri ne varattuina. Ole hyvä ja odota hetki, niin palvelemme sinua hetki kuluttua. No moi, tässä on Veronika Verho. Olisiko teillä tänään pakettiautoa kolmelta? Mä löydän mun satana avaimia. Ja mulla on niinku kiire, mä pitäisi olla 10 minuutin päästä kotona. Ja oikeastaan 20 minuuttia mennä himaa. Mä en löydä mun kotiavaimista. Kun mä en tajua, kun mä oon laittanut niinku kokonaan. Tässä on mun aamupala. Mä tulin tänne asunnolle just silleen, että se meidän vuokraantaja oli lähössä, mutta se ainakin hyväksyi meidän kämpän. Niin kuin kuulitte, niin minä en saanut sitä pakettiautoa kolmeksi niin kuin olisin halunnut, vaan sain sen kello 19, koska kaikki pitää tehdä aina niin kuin viimeisenä päivänä ja silloin kun on kiire, niin tämmönen meininki. Pakettiauto tulee siis meille kello 19 ja meillä on 2 tuntia aikaa heivata nämä kamat toiseen asuntoon täältä. Mulla on siis tosiaan yksi juttu, mihin mä oon menossa, mistä mä en voi puhua vielä, vaikka mä kuinka haluaisin, mutta mä en vaan voi. Tulee avustus. Ole hyvä. Mitä sun ruokistas rakkaalleni? No kun en mä löytänyt semmoista. Mitä on tosi hyvä, tosi hyvä. Eikö se hyvä kombo? On. Ne näyttääkin hyvältä yhdessä. Niin kuin me. Niin. Irmalla on tämmönen hieno GoPro. Hän ei niinku välitä siitä yhtään. Se syntynyt tubettaja. Kiitos työntekoseurasta. Kiitos työntekoseurasta. Seuratkaa mua. Oli Irma kiva nähdä suakin. Sä oot maailman söpäin koira. Tosiaan mä olin äsken Lauran luona. Nyt olemme menossa Ikeaan, koska muuttoauton saamme tosiaan vasta kello 19, koska olen matka myöhäinen ja varasin sen vasta tänä aamulla. Mutta meidän pitää muutenkin käydä mun miehen kanssa Ikeassa, joten me menemme sinne nyt. Koska nyt meillä on auto käytössämme, joka on ihan mahtavaa. Me viedään nää nyt roskikseen, koska meille tulee uusi sänky ja uudet tuolit. Siis oikeesti, me ei meinaa tiedä äsken 3 taksin alle, ihan kauheeta. Mä saan joku sydänkohtauksen. Ja mä oon kuumottaa toi sänky, vaikka mä tiedän, että se on hyvin kiinni siellä, mutta silti mä oon kuumottaa se koko ajan, koska se on ihan hirveä, jos mä nyt näkisin, että se vaan lentäis tosta noin ja kaikki menis aivan päin persettä. Mulla on oikeesti joku ongelma aina, kun mä tuun Ikeaan. Mun on aina pakko ostaa uudet lakanat. Ja nyt me ostettiin tällaiset, koska nää oli halvat. Ja ne on kivan näköiset, vaikka ne on aika naiselliset. Mut koska mä oon nainen, niin siksi me ostetaan sellaiset. Niin mun piti laulaa. Saat mut huutaa aamiin. Eikö se ole aika kapea? On hyvin kapea. Meillä on pakettiauto. Arvokka, tää on hyvä. Oh my god, mä oikeesti pelottaa. Tää on siis ihan erilainen ajaa kuin joku tavallinen auto. Pitää ottaa varovaisesti. Vaikka mä luotan sulta ihan täysin, niin silti mua niinku pelottaa kuitenkin niinku jonkin verran. Tää on aivan paskaa, koska me käytiin vuokraamasta paketti. Maksoin 60 saatanan euroa tästä pakettiautosta, että se on mulla 2 tuntia. Joka jälkeen me ajetaan mun luokse, jonka jälkeen mä tajuan, että oho, mä unohdin avaimet sinne uuteen kämppään. Jonka jälkeen me joudutaan nyt ajamaan sinne uuteen kämppään, hakemaan ne fucking avaimet. Jonka jälkeen me joudutaan menemään takaisin tonne vanhaan kämppään, roudataan ne fucking kamat tähän fucking autoon, viemään tää fucking auto takaisin. Sen jälkeen, kun me ollaan viety ne kamat sinne uudelle kämppälle. Mä oon niin ärsyntynyt, että siinä ei tee järkeä. Tää on niin paskinta paskaa ikinä. Mä oon niin sanonut, että mä oon niin pitkään aikaan oikeesti ärsyntynyt näin paljon. Siis oikeesti
pitkiin aikoihin. Niin paljon, että muutenkin meni hakkaa niinku päätä tohon ikkunaan niin kovaa, että se ikkuna menee paskaksi. Oikeesti ei me... Ai vittu, ei me ehitä. Ei ehitä. Siis siellä on ihan sikana kaikki kasseja, kaikki astioja ja kaikki. Joo, mutta me muistan, että meillä on se toinen auto myös. Mä en ole varmaan koskaan ollut ne loppu. Tosiaan meillä meni tunti siinä, kun me haettiin se avain uudestaan. Ja mä olin vuokrannut 8 tunniksi ton pakun. Mun miesystävän piti lähteä viemään sitä pakua ja me tyhjennettiin kaikki kamat tuohon etupihalle. Kaikki siis painavimmat, koska sen takia se paku oli siinä. Ja mä oon nyt yksin roudannut nyt tonne sisälle. Ja tossa on kuitenkin vähän matkaa ja ne painaa ihan helvetisti. En tiedä, pitäisikö itkeä vai nauraa. Olis siellä peili ja tommonen vaatekaappi jäljellä. Mä oon sanonut, että mun voimat ei riitä siihen. Mä sanoin, että mä en saatana enää ikinä muuta. Oispa kalja. Ei mulla mitään tavaraa oo. Kello on nyt 20:12. Täällä on nyt tyhjää ja puhdasta. 20:12, sä oot nyt aivan väärässä. 20:12. Mä oon nyt ehkä vähän rankka päivä. Se on kohta yksi. Mä tiesin tosi kauan silloin, kun me muutettiin tähän, että se tulee olemaan välivaihe. Ja mä tiedostin sen, että mä en tuu koko mun elämää asumaan Maijun kanssa. Ja mä oon vähän alle puoli vuotta ja tiennyt, että me tullaan muuttamaan tästä lähiaikoina pois. Koska se yhdessä asuminen, se ei vaan niin sopinut meille. Ja mä tiesin, että mä haluan jo jotain muuta. Musta tuntuu tosi helpottavalta jättää tää avain tänne, mut... No en mä tiedä, jollain tavalla se kyllä liikuttaa helvetisti. Se muutenkin tuntuu tosi oudolta ajatukselta, etteikö me enää ikinä palattaisi tänne, mut ei me vaan. En mä tiedä enää mitä mä sanoisin. Kyllä se vaan tuntuu niin oudolle. Se tuntuu niin oudolle, että mä itken, koska eihän tässä niinku... Ei me edes asuttu tässä kauaa. Mutta siis koko ajan asunnossa on niin hienoja muistoja. Vaikka oli paskaa myös, mutta oli kans helvetin kivaa. Ja me ollaan kuitenkin Maijunkaan ns. Koettu kovia niinku ystävinä. Et mä voin sanoa, että jos ystävyys kantaa läpi kämppiselämän, niin se kantaa läpi ihan minkä vaan. Tää oli meidän koti.